plus maito. Mitä toi on? Se on uutta parempaa maitoa. Meillä juodaan tästä lähtien vaan sitä. Miksi? Mä arvasin, että sä kysysit tota. The Corova Milk Bar sold Milk Plus. Milk Plus Velocet or Synthomesque or Drencrum. This would sharpen you up and make you ready for a bit of the old ultraviolence. Hyvä. Valio Plus -maito sisältää runsaasti enemmän proteiinia, kalsiumia ja D-vitamiinia. Entistä parempi maito luustolle ja lihaksille. Vaihda säkin parempaan maitoon.